Mikuli muisteli itselleen joskus käyneen samalla tavalla, joskin antavana osapuolena, sekä Mikulin VSG että Pasin Manu suosikit putosivat neljännesvälierävaiheessa ulos mestarien liigasta. Pallopoika tarvitsi tapahtuman jälkeen lääkintähenkilökunnan apua. Lukakun maalin jälkeen MANUlta vaadittiin vielä kahta osumaa jatkopaikkaan. Sevilla meni pikatahtia johtoon Ben Yedderin kahdella maalilla, MANUlta vaadittiin osumien jälkeen kolme maalia jatkopaikkaan. Sevilla otti ohjat käsiinsä toisella puoliajalla.